täällä tunturirallissa ja tässä nyt sitten on vähän tämmöstä kokeneempaa Lindholmin sukupolvea. Miltä se näyttää tunturiralli tänä vuonna? No ihan hienolta näyttää, kävin reitilläkin katsomassa, on hieno tulosuhteet, lunta on ja tiepohjat on äärimmäisen hyvät, en muista ikinä, että tässä olisi ollut niin jäiset pohjat, että sieltä se tekee hyvä kilpailuille ja niin säästää kustannuksia paljon, kun renkaita ei mene koko ajan romuksi. No miten se Emil vetelee? Ihan hyvin on pysynyt kasassa pakettiin, koska vähän se on joutunut siellä joka pätkällä melkein ohittelemaan jonkun, että mutta onneksi on maottanut sitten, että ei ole innostunut liikaa siinä lumipölyssä. No niin, se on ihan hienoa. Mutta sitten isä, kokeneempi versio, on myöskin käyttänyt vähän silmälaseja, että on käytetty myöskin erilaisia vaihtoehtoja. Jos ymmärsin oikein, niin olet käyttänyt myöskin tuolla Toyotan testissä jonkinlaisia laseja. Kyllä, mä oon koko ajan käyttänyt, että näitä keltaisia enimmäkseen, se on mulle sopii tosi hyvin. Ja kyllä mä käytän niitä muutenkin ajaessa, että se on pikkasen, kun tuo näkö jo, ei ole ihan viimeisen päällä enää, niin siitä on suuri apu. No, mutta se on ihan kiva kuulla, että me ollaan täällä Brilletin kanssa katsomassa ja auttamassa nuoria kuljettajia ja myös kokeneempia kuljettajia. On kiva kuulla, että hyvin on laseilla, voi saada hyviä näkökokemuksia. Mitäs teille jatkossa kuuluu sitten? Et Emil jatkaa tietenkin näin, mutta mitäs isälle? No isä seuraa vierestä ja jännittää vieressä koko ajan. Tämä on kyllä paljon pahempaa kuin itse ajan rallia. Onko? Onko isällä vielä testiä tiedossa? Kyllä nyt on aika rauhallista sillä puolella. Me annetaan nyt nuorten ajaa ja seuraa vieressä ja jännittää. No mut hei, hieno kuulla. Ja jos tarvitaan näköpuolella jotakin apuja, niin Brilletistä löytyy apuja myöskin tästä vierestä. Kiitoksia kovasti. Joo, kiitos itse. Kiitos kaikista avusta.